Tervetuloa kuuntelemaan liikeanalyysiä painonnoston tempauksesta. Mun nimi on Suvi Tahtinen, mä opiskelen liikunnan ohjaajan polkuopintoja Kaakkois-Suomen ammattikorkeakoulussa ja kehon rakenne- ja toimintakurssilla meillä on tehtävänä analysoida yhtä moninivelliikettä ja mä valitsin sitten tämän painonnoston tempauksen. Tempaushan on todella monipuolinen ja haastavakin voimannostoliike, jossa saadaan yhdistettyä voimaa ja nopeutta, koordinaatiota ja liikkuvuutta. Se kehittää erityisesti lihasvoimaa ja nopeutta, koordinaatiota, tasapainoa, ja se on hyvä liike myös edistämään liikkuvuutta ja kehonhallintaa. Mä näytän nyt tästä videolta, miten tämä liike tosiaan käytännössä menee. Eli tästä näkee oikeaoppisesti, miten tempaus suoritetaan liikkeenä. Eli tässä tosiaan tanko nostetaan maasta tällaisella sähäkällä liikkeellä suorille käsille ja ilman pysähdyksiä. Täällä vielä uudestaan se liike, eli noin nostetaan tuonne. No mitä lihaksia tai mihin lihaksiin tämä sitten vaikuttaa, niin tosiaan tässä heti alussa, kun tarvitaan sitä voimaa ja räjähtävyyttä, että saadaan tuo tanko nostettua, niin siinä keskeisiä on reisi- ja pakaralihakset. Kun taas hartia- ja yläselkälihakset on vastuussa tästä tangon hallitusta nostosta ja sen vakauttamisesta. Tärkeitä lihaksia on myös tässä liikkeessä vatsalihakset ja alaselän lihakset, ja nehän toimii tukijoina tässäkin liikkeessä, eli varmistaa sitä vartalon vakautta ja suoritusta tämän liikkeen aikana. No vipuvarsista sen verran, eli tässä kun katsotaan, miten tässä mentiin tuonne kyykkyyn, niin tärkeimpiä vipuvarsia on reisilihaksen pituus. Ja se vaikuttaa sitten myös siihen liikeradan pituuteen, eli mitä pidempi reisiluu ihmisellä on, niin sitä enemmän voimaa tämä liike vaatii. Ominaisuuksista sen verran, että tosiaan tämä on todella tekninen liike, eli oikean tekniikan osaaminen on tärkeää, mutta myös yksilöliikkuvuudella on iso rooli tässä liikkeessä. Eli tässä kun katsotaan nyt itse pysähdyskuva onkin tässä aloitusasennossa, niin siinäkin jo huomaatte, että tarvii liikkuvuutta erityisesti lonkista. Ja sitten kun sen nostetaan toi tanko tuonne suorille käsille, niin myös olkapäiden ja ranteiden liikkuvuus on suuressa roolissa. Muita ominaisuuksia, mitkä tässä vaikuttaa, niin on tietenkin voima ja nopeus ja tasapaino-ominaisuudet. Että niillä on suuri merkitys, miten tämä liike saadaan teknisesti suoritettua ja toki myös sitten millaisilla painoilla sitä pystytään tekemään. Ja tosiaan tämän tangon liikkeen nopeuteen vaikuttaa tämä yksilön kyky tuottaa sitten oikea-aikaisesti maksimivoimaa ja räjähtävää voimaa tässä vedon eri vaiheissa. Eli katsotaan vielä loppuun oikeaoppinen suorittaminen, eli todella monipuolinen liike, mikä koko kehoa sopivasti haastaa.